Olen Tiina Maukonen ja olen fysioterapeutti koulutukseltani. Osallistuin johtamisen ja yritysjohtamisen erikoisammattitutkintoon. Koin, että olin urallani nyt siinä kohtaa, että halusin lisää oppia juurikin tästä johtamisesta. Sain koulutuksesta todella paljon lisää työkaluja omaan käytännön työhöni. Nämä verkko-opinnot oli järjestetty tosi joustavaksi. Koulutusta voisin suositella kaikille esimiestyössä toimiville tai siitä haaveileville. Ja Suomen yrittäjäopiston koulutus kannattaisi valita sen takia, että se oli todella mielenkiintoisesti järjestetty. Sieltä saa tosi paljon hyviä neuvoja ja aina oli ohjaaja käytettävissä, kun vaan varasi ajan sieltä, niin aina saa apua ja neuvoja ja tukea siihen opintojen etenemiseen. Ehdottomasti kannustan rohkeasti mukaan.